Siis miettikää, eilen tiistaina Jussi Hakulinen siirtyi yläkerran areenoille musisoimaan, ja tänään keskiviikkona sitten saimme suru-uutisen. Suuri maestromestari Vesa-Matti Loiri on siirtynyt ajasta iäisyyteen myöskin. Niin minäpä ajattelin, kuulkaapa rakkaat ystävät, toverit, tänä iltana 9 aikaan pitää semmoisen pienen vaikka tunnin, suurin piirtein tunti puolitoista pari, tuohon 10-11, niin katsellaan vaikka Veskun videoita, mitä on, ja on ne kyllä siis ihan kylmät väreet nousee pintaan, kun mä kattelin tuossa YouTubesta, mitä on noita Vesa-Matin tulkintoja on, niin on käsittämätöntä. Kyllä on suuri mestari nyt kyllä poistunut täältä meidän ulottuvuudestamme. Mutta joo, todellakin Ysiltä tulkapa linjoille, katsellaan Veskun videoita ja muistellaan ja näin ikkäästi, niin ehkä vähän slottiakin pelataan, katsotaan nyt. Siinä on tommoinen pizza, rupes tekemään pizzaa mieli. Ehkä vähän olo parempana on jo. Toki vieläkin enää aivan tukossa ja näin ikkäästi. Siellä on riepukainen. Vähän noi simmut ehkä nyt tältä taiteilijalta meni isoksi, mutta en valita. Hän sanoi, että ei ole koskaan aikaisemmin niin kuin koirista tai kissoista tehnyt tauluja, maalannut. Mutta tilasin 5 kappaletta sitten lisää vielä, eli 6 kuvaa yhteensä. Mun mielestä toi on kumminkin, on toi aika roki kumminkin, rokin näköinen. Silmät ehkä vähän nyt on silleen vähän liian isot, mutta ei mua ainakaan haittaa pätkän verta. Todella hieno kuva. Ja 5 tulee lisää sitten vielä. Toki erilaisia. Lähetin hänelle 6 kuvaa rokista. Nämä muuten ei ollut kalliit. Mä taisin teille kertoakin. Katsokaa. Niissä on niinku pillit, kaikki systeemit valmiina. 1 euron kappale. 1 euron. Ei ollut paha. Paha ollenkaan. Sillä on monivilja sämpylöitä ja vähän riisiä ja mietoja. Pepperoneja. Kyllä. Semmoista. Mutta joo. Ai niin, pitäisköhän mun kertoa, mitä tässä on täytteinä. Jos mä nyt muistan. Kanaa. Punasipulia. Fetajuustoa. Aurajuustoa. Ja ananasta. Niinköhän se oli. Niin se taisi olla. Aika semmonen. Kuhtalaisen oloinen ja näköinen ja varmaan makuinenkin kiekko. Tällainen Gales pizza. Joo, mutta 9 aikaan tänä iltana keskiviikkona, olkaapa linjoilla. Katsellaan Vesa-Matti Loirin tulkintoja ja kaikkea muutakin tuolta tuubista vaikka, ja ehkäpä sitten pikkusen kokeillaan onneamme kinnoissa. Mummo rullissa niin sanotusti.